Ja sitten varmaankin meillä on seuraavana se Jari ja Astrograafi-projektista juttua. Ole hyvä. Jes, terve vaan kaikille. Tosiaan Jari Saukkonen Espoosta. Ja useamman vuoden ajan mulla on tässä nyt ollut jo projektina tämmöinen oman astrograafin, eli nimenomaan kuvauskaukoputken rakentamiseen. Ja oikeastaan pienenä kertauksena, mitä tähän mennessä on tapahtunut, eli viimeksi mä oon asiasta puhunut nyt viime syksynä DS-tapaamisen yhteydessä Tähtikalliolla, kyllä. Ja silloin päästiin tilanteeseen, että putki saatiin sekä sen valmiiksi, mutta myös sitten se lähti kesän aikana reissaamaan kohti Chileä, jossa se on nyt tällä hetkellä majoituksessa tuolla Obstec-nimisen firman hoidossa, Observatorio El Sauce on se itse paikka, ja jos Chileskopio on nimenä tuttu, niin se on toi, se iso Chileskopio on toi pönttö tuossa sen vuorella, eli siellä ollaan niin kuin huippuolosuhteiden äärellä. No, sitten tietysti, kuinka sitten kävikään? Et jos aloitetaan nyt ensin siitä niin kuin hyvästä puolesta, että siellähän on aivan niin kuin uskomattomat olosuhteet, ja muutamia tosi hyviä kuvia on tullut saatu aikaan. Mä tähän palkkasin muutaman. Eli tässä on tuo eteläisen pallonpuoliskon toiseksi suurin pallomainen tähtijoukko 47 Tukanae, jossa on muutama tähti poikineen. Ja olikohan niin, että tuolla oikealla näkyvä toinen pallomainen on myös linnunrataa, mutta sitten tämä toinen pallomainen onkin sitten Magellanin pilveä. Eli se on ihan tuon sen pienemmän vai isomman Magellanin pilven vieressä niin kuin visuaalisesti katsoen. Sitten tähdit ja avaruusreiden lukijat ehkä mahdollisesti tunnistaa tämän kuvan sieltä, mikä lehdessä kävi kääntymässä. Eli toi alttarin tähdistöstä löytyy tämmöinen kohtuullisen upea kapeakaista kohde. Näkyy kyllä laajakaistassakin ihan hyvin, jos jaksaa valottaa. Eli tämä niin sanotut alttarin taistelevat lohikäärmeet, missä selkeästi niin kahdella vastakkaisella muodolla on jotain kränää keskenään. Sitten tällä hetkellä keskeneräisiä projekteja vielä, kartiosumusta tuossa on nyt 5 tuntia luminanssia, jo edelliseen oli jo, siinä oli jo melkein 20 tuntia valotusta kerättyä, että siellä yllättäen kun kelejä on, niin siellä se niin kuin valotusmäärien kasaaminen ei tule niin ongelmaksi. Toki kuu on myös taivaalla, että se on tietysti luonnollakin, mitä ei sielläkään pääse karkuun, että ei nyt ihan ympäri kuukauden sentään pysty niin kuin täysiä kuvaamaan. Ja viimeisimpänä, mikä pitäisi vielä käsitellä loppuun, on toi kuva tuosta hevosen pääsumusta ja sen ympäröivästä alueesta. Mä zoomasin sitä vähän tähän, eli se itse kenttä on vielä pikkusen tuosta isompi. Eli siinä on vähän yli vuorokausi kerätty valoa ihan niin kuin täysväreissä, eli tässä ei ole käytetty mitään kapeakaistasuotimia tai vastaavaa. Ja pitää kyllä sanoa, että kun isolla putkella, herkällä kameralla ja pimeissä olosuhteissa, kun tuommoisia määriä valottaa, niin sitä alkaa mennä jo vaikeaksi niin kuin ihan hakea Googlestakin niin kuin kansainvälisesti vertailumateriaalia, että mitä kaikkia yksityiskohtia sieltä niin kuin pitäisi löytyä ja on niin kuin saavutettavissa, niin sanoisin, että ollaan aika hyvällä tasolla. Mutta kaikki ei nyt valitettavasti ole kumminkaan mennyt ihan putkeen, että ensimmäinen asia, mikä huomattiin aika pian siinä, kun saatiin sen kaukoputki sinne asennettua ja päästiin tekemään käyttöönottoa, oli se, että siinä putken kanssa on ilmennyt tuommoista tosi ihmeellistä heiluntaa. Eli mikä, mullahan ei ole nyt tällä hetkellä mitään seurannan korjausta siinä mukana, koska täällä Suomen päässä oma pelit ihan hyvin, että pystyy ottamaan esimerkiksi 5 minuutin valotuksia ihan ongelmitta ja sai aina pyöreitä tähtiä. Mutta siellä on ilmennyt tuommoinen hauska ilmiö. Ja se, mikä tästä tekee erityisen hauskan, on se, että tuo oikealla puolella oleva tähtivirukuva, niin sehän on tähtivirukuva, eli kaukoputki on ollut paikallaan ja osoittanut niin tuohon taivaan etelänapaan koko tuon parin tunnin valotuksen ajan, mitä tuossa on, niin kuin, onko nyt 5 minuutin ruuduista sitten kasattu. Eli niin kuin joku niin kuin selkeästi liikkuu ajan kanssa eestaisi, ja mä oon niin kuin ihan kahvilla siitä, että mitä se voi olla, että kaikki mahdollinen siellä on niin kuin paikallisen henkilökunnan avustuksella ihmetelty, enkä mä oon niin kuin ymmärtänyt, että mistä toi voisi johtua, koska eihän kaukoputkeen tuommoisessa tilanteessa vaikuta mikään muu voima kuin painovoima, ja jos se kaukoputki on pari tuntia paikallaan, niin eihän se nyt niin kuin
mitään tämmöisiä niin kuin e-spas-liikkeitä siellä niin kuin silloin pysty tekemään, vaan kaiken, niin kuin, jos joku taipuu, niin sen taipuvaahan pitäisi olla sen voiman suuntaista. Että käytännössä tuon seuraus on nyt sitten, että jotta tuon saa pelittämään, eli käytännössä tuon on tarkoittanut, että kun kuvaa, niin sitten suunnasta ja kaikesta riippuen niin kuin 10-50% ruudusta on joutunut heittämään roskiin ihan sillä, että tähdet ei ole pyöreitä, vaan ne on sitten jotenkin venähtäneitä tai kierroja tai kaaria sen mukaan, mitä siellä on ollut sitä liikehdintää. Ja seuraava operaatio tuon suhteen nyt on sitten laittaa alistua ja laittaa sen jota kuideri sinne kyytiin, eli Ofaxis-kaideri on mulla tuossa pöydällä. Lähinnä nyt kun kyse on nopeasta Newtonista, niin lisähaaste tulee siitä, että mulla ei ole siinä kuvajunassa tilaa semmoiselle, että sen jota mun käyttämän korjaimen, se oliko se 58 mm, mikä siinä on se, mitä siinä on tilaa, niin jota laittaa omaa kuvauslaitteistoa sen jälkeen, niin se ei siihen mahdu, eli me joudun käytännössä vaihtamaan sen oma korjaimen myös televuen kohtuarvokkaaseen malliin, että siihen saa sitten yli 70 milliä tilaa ja saa mahdotettua sen jota Ofaxis-kaiderin sinne väliin. Ja siitä taas sitten seuraa, että koska se on erilainen korjain, niin sitten se kuvataso on ihan eri paikassa, eli se on luokkaa 6 senttiä ulompana kuin jota vanhalla korjaimella. Mutta sentään mä olin ollut fiksu alun perin, ja kun mä suunnittelin kaukoputkea, niin mä jätin sinne putken peräpäähän varaa ihan sitä, että jos joskus niiltä tulee tarve käyttää jotain eri korjainta, niin siinä on niin kuin mahdollisuus siirtää pääpeiliä taaksepäin. Mä olin ollut vaan sieltä sitten paikalliselta propellihatuilta tilaamaan sen työn, koska nyt ei oikein ole. Nyt ei oikein ole jota asiaa tällä hetkellä sinne jota silleen suuntaan tai muuallekaan ulkomaille. Muuten mä mielellään varmaan itsenne tuommoiset hommat tekisin. Tuossa on Tapio kysynyt, että onko tietoa, onko muilla siellä ollut samanlaista ongelmaa? Ei ole tietoa, että ei ainakaan ne, niin kuin, ei ainakaan ne niin kuin paikalliset on, tai sen jota henkilökunta on osannut sanoa. Että en tiedä, että ei ole myöskään mitään käsitystä, että onko siellä sitten niin kuin kuidaamatonta laitteistoa minkä verran, koska toi on niin kuin tosiaan parin tunnin seurantakäppyrä, mikä tässä alla on. Eli välillä siellä on tosi vähän periaatteessa niin kuin nopeitakin muutoksia, mutta se on niin kuin, tapahtuu kuitenkin niin kuin minuuttien aikana, eli kaikki tuommoinen menee häviää niin kuin kuidauksessa ihan todellakin helposti, että ei se mitään semmoista ongelmaa ole, mutta tämä nyt sitten jostain syystä ilmenee. Itse ei ole oikeastaan tullut vitsaantua sitä, että siellä on varmaan maanjäristykset on niin aktiivisia, että maa heiluu, mutta itse asiassa siellähän kävi niin, jota näin, että tuli niin, jota paikallinen maanjäristys samaan aikaan, kun putki oli valottamassa. Että miltä näyttää 100 kilometrin päässä oleva 5 magnitudin järjestys kaukoputkesta katsoen. Ja tämä on ihan hauska itse asiassa, koska tämähän sen lisäksi, että tuo kuvaantumainen sykkyrä, niin sehän kertoo nyt siitä, että mikä on tavallaan se putken tendenssi, että mikä on niin kuin heikko suunta, mihin niin kuin putki voi värähdellä. Ja sehän nyt on, näkyy selkeästi, että se putki on vähän jäykempi, tai optiikka on vähän niin kuin jäykemmin ripustettu toisessa suunnassa kuin toisessa suunnassa, kun tuo heiluta tapahtuu tässä. Niin tämä nyt on selkeästi, en muista miten päin tämä kuva on, mutta joko rektaskensio tai deklinaatio on niin kuin näiden piikkien välissä aina, niin toiseen suuntaan se on pikkusen löysempi kuin toiseen. Joo, tuo oli aika hauska ylläri löytää sieltä, koska toi oli ihan valotusten välissä, että ennen oli hyvä valotus ja tuon jälkeen oli hyvä valotus ja välissä on sitten tuommoinen ihmeellinen söherry, että hetkinen, että mitäs nyt on tapahtunut. Mutta sieltä sitten netistä sain kaivettua, että kyllä tämmöinen järjestys tosiaan on ollut ja kuulemma tuommoinen 5 magnitudin järjestys ei siellä niinku kiinnosta ketään, että sitä ei esimerkiksi uutisoida mitenkään, se on ihan normaalia. Suomessa sama taitaa olla, varmaan jo kakkosmagnitudista on jo uutisissa, että jossain on voinut tuntua, että on mahdollista, että joku on tuntenut järjestyksen, niin se taitaa ylittää uutiskynnyksen, mutta siellä on sitten pikkusen eri kriteerit näille. No, toihan nyt ei sinällään niin kuin kaada hommaa muuten kuin, että niin kuin kuvien saanti on niin kuin aika rutkasti heikompi. Lähinnä mikä sitten on ollut oikea ongelma on se, että sen targetiven kanssa, mitä käytin, niin siinä ilmeni semmoinen, että suunnitteluvika, joka aiheutti sen, että kun sillä oli ajettu niin fokusoffsettia ja muuta, eli käytännössä autofokusta niin hyvinkin tiukkaan tahtiin, niin siellä sitten niin semmoisesta onkohan se nyt sitten jotain teflonmuovia tai jotain oleva niin liukuosa petti, että se ei kestänyt sitä pientä kitkaa, mikä siitä tulee,
ja sitten siellä jouduttiin sitten paikallisten toimesta, ja kyllä niin kuin tosi hyvää palvelua, että sorras mulle sinne vähän korjausosia, mutta se ei sitä niin kuin tilannetta parantanut kokonaan, että sen tilanne on nyt on se, että se pokkari saattaa vielä jäädä jumiin, niin käytännössä, koska sen putken pitäminen siellä on kuitenkin sen verran kallista, niin kaikki niin kuin downtime maksaa, niin lopputuloksena meillä on nyt sitten toi Ohtekin Leo-niminen Tarkenin laite tilauksessa, että saadaan se sitten tämäkin asia kuntoon. Että se vaikuttaa se Ohtekin Leo niin kuin ainakin paperilla aika kivalta, että siitä niiltä löytyy semmoinen erikoisversio, mikä on tarkoitettu nimenomaan 3 tuuman korjainten pitämiseen, että siinä on semmoinen niin kuin tukeva klämppäyssysteemi, eikä mikään niin kuin 1 tai 2 ruuvin järjestelmä, ja sitten siinä on, heillä on niin kuin oma adapteri-ekosysteeminsä, mutta se on tosi kattava, että heillä niin katalogista löytyy niin kuin melkein mistä vaan mihin vaan valmiit palikat. No, tilanne on tällä hetkellä se, että pokkari on jumissa ja odotellaan niin kuin uutta fokkaria tilalle, niin sitten pääsee jatkamaan kuvailua. Eli mitä voi mitä sitä oppia, niin käytännössä, että vie toiselle puolelle maailmaa vaan laitteita, joiden toimivuus on 100,0% varmaan, että mä laitoin, että 100% ei riitä. Et kyllä tässä niin kun on huomannut, että kaikki mahdollinen, mikä voi niin kun muuttua, niin muuttuu siinä matkan varrella, että sellaisetkin asiat, mitä kertaalleen oli täällä niin kuin säädetty kuntoon, eli joku erittäin järeä niin kuin tilttiadapterin säädöt, niin ne oli niin kuin siinä matkan varrella hävinnyt ja muuta, että siellä saatiin kyllä sitten tehdä kaikki niin kuin optiikan kohdistukset ja tilttisäädöt ja muut niin kuin sitten ihan uudestaan. No, mä päivitän varmaan tämän projektin kulumisia taas sitten jossain vaiheessa, mutta toi niin kuin oikeastaan siltä osin. Nyt kun työpöytä on tyhjä, niin sitten oikeastaan olen alkanut sitten jo miettimään noita seuraavia projekteja, että nyt 1 kaukoputken kokemuksella uskaltaa sitten pikkusen ehkä kunnianhimoisemmin seuraavaa, tai aika paljonkin kunnianhimoisemmin seuraavaa projektia. Että mä kävin tuossa syksyllä Komakalliolla sitten, että mulla oli mukana 2 metriä pitkä toi alumiinilatta, ja mä olin siihen ruuvannut 1 kappaleen vieksenkiskoja, että mä saan sen oman tolpan päälle, ja tai ollut tuohon jalustaan kiinni ja kävin siellä pyörittelemässä, että minkä kokoisen laitteiston sinne saa mahdutettua. Ja nyt pitää sanoa, että tässä tämän päivän aikana on ollut niin kovia esityksiä, että nyt oikeastaan hävettää, näyttää vain suunnitelmia. Että ajatus oli, että mä olisin jotain osia ajattelut jo niin kuin protoilemaan tähän laitepäiviin mennessä, mutta tässä nyt on ollut paljon muita kiireitä, niin tämä harrastus on nyt valitettavasti pikkusen ollut sitten, tämä rakentelupuolta on ollut pikkusen taka-alalla. Niin tämä kaikki, mitä esitän, on nyt ihan puhtaasti vain niin suunnittelua, että ei ole vielä mitään niin toimivaa. Mutta varmasti kokemuksia sitten tulee taas esiteltyä, kun niitä saadaan. Jeps. Sitten joitain suunnitteluasioita, että mitä kaikkea mä niin seuraavalta kaukoputkelta haen, niin jostain syystä mua on niin kuin kovasti kiehtonut aina nämä niin sanotut prime focus -putket, missä kamera on siellä optiikan etupuolella, samaan tyyliin kuin Rasassa ja Hyperstarissa ja muissa. Eli Newtoneissa aina pikkusen hankalaa sen putken rakenteen kannalta on se, että kun kamera roikkuu sinne sivulle ja sitten kun siellä pitää olla iso kamera ja filtteri pyörä, niin sinne tarvii myös niin kuin tosi tukevan ja kalliin fokuserin, joka kestää sen sivuun kohdistuvan väännön. Ja sen niin kuin hanskaaminen on aina vähän ongelmallista, mutta tuollaisella prime focus -putkella, missä kamera on siellä putken etupuolella, niin käytännössähän sinne muodostuu sitten paketti, missä spiderin toisella puolella on kamera ja toisella puolella koman korjaan, ja nämä saa sitten niin kuin suurin piirtein vielä tasapainoon, että se ei aiheuta siihen niin kuin spideriin mitään ihmeellistä vääntöä. Ja samalla kun kaukoputkesta jää osia pois, eli tosiaan ei tarvitse apupeiliä ollenkaan, ja sitten samanlaista niin kuin varsinaista fokusointia, erillistä fokusoria ei tarvitse käytännössä kumminkin, pitää se tarkennus jollain tavalla hoitaa, palataan siihen vielä kohta, mutta se selviää sitten vähän erilaisilla ratkaisuilla. Kääntöpuolella nyt kumminkin on sitten se, että tuommoinen putkihan on hirveän pitkä, että kun se, jos peilillä on 1 metrin polttoväliä, niin se on sitten vähintään 1 metri niin kuin putken pituutta ja kameran verran siihen vielä lisää ja peilin verran taakse, ja mitä nyt onkaan sitten runkoa ympärille. Eli se sitten tulee niin fyysisesti aika iso. Ja toinen on sitten se, että monokameraa tai mustavalkokameraa varten tyypillinen ongelma on se, että sinne eteen ei kehtaa laittaa filtteripyörää, ja
siitä on jonkunnäköisiä ajatuksia mulla, minkälaisen vaihtajan sinne saisi niistä taas vähän myöhemmin, mutta semmoisenkin joutuu jonkunlaisen ratkaisun tässä kehittelemään. Ja kolmas on vielä se, että sitten tietysti sille kameralla siellä putken keskellä joutuu myös vetää piuhat, eli käytännössä sähköä ja USBia. Mutta niihin saa myös niin kuin aika näppärän olosia lattakaapeleita nykyään, että se ei ole mikään iso ongelma, että sen voi sitten vetää sitä Spiderin vannetta pitkin. No, sitten se ehkä niin kuin mielenkiintoisin asia, mitä mua niin kuin kovasti kiinnostaa testata tämän kaukoputken suhteen. Mä en ole nähnyt tätä niin kuin amatööriputkissa käytettävän, mutta samaa rakennetta käytetään noissa niin kuin isommissa putkissa esimerkiksi niin kuin apupeilin takana. Eli löytyy noista tiedeputkista paljon käytetty tämmöinen niin sanottu Hustvedt platform, eli hexapodi, eli tarkoittaa sitä, että on joku liikkuva asia, mitä me liikutellaan, ja se on niin kuin kuuden tuommoisen niin kuin pituuttaan muuttavan trussipätkän parissa. Ja jos mä nyt alkuun näytän pienen demon, mä YouTubesta löysin tosi hienon videon tuohon liittyen, niin lähinnä se demonstroi sen, että miten tuommoisella rakenteella saadaan aikaan niin kuin kaikki mahdollinen liike, että voidaan sitä haluttua asiaa liikutella sekä niin kuin ylös alas oikealle vasemmalle, mutta myös niin kuin kallistaa ja kiertää niin kuin täysin mielivaltaisesti. Voidaan se katsoa, se on aika nopea. Semmoinen. Eli se, mikä iso etu tuossa on, eli ajatus olisi se, että se niin kuin putken etupää liikkuu tuommoisten aktuaattorien varassa, eli siinä on 6 stepperimoottoria ja joku palloruuvi, millä se sitten liikuttelee. Liikutellaan sitä yläosaa, ja toi mahdollistaa sen, että tai toi sisältää riittävät säädöt siihen, että putken voi kollimoida puhtaasti sitä niin kuin Spider- ja kamerapakettia siirtämällä. Eli käytännössä tuon varaan tulisi se niin kuin koko putken yläosa, mistä lähtee Spider ja keskellä sitten kamerat ja muut. Ja se tarkoittaa, että koko putkessa ei tarvitse olla mitään muuta kollimointimekanismia, eli esimerkiksi pääpeilin voi niin kuin, tai pääpeilin ja kiikut ja muut voi pultata suoraan takalevyyn, että ei tarvitse mitään kelluvaa rakennetta sinne samalla tavalla. Ja myöskin sitten kamerapaketti on kiinteä, että siinä ei tarvitse olla niin kuin Spiderin keskellä, ei tarvitse mitään niin kuin kollimointiratkaisua, mikä myös niin kuin monesti Newtoneissa on se heikko kohta, että se apupeilin niin kuin paikallaan pysyminen ja sen hieno säätäminen on vähän hankalaa, niin se, että pystyy sen rakentamaan putkin etupään niin kuin täysin kiinteäksi, niin se on aika kiva juttu. Ja sitten tietysti, jos haluaa hitistellä, niin tämä mahdollistaa sen, että kun se kollimaatio on täysin etäohjattavissa, tai niin kuin täysin tietokone ohjattavissa, niin sitten jos jaksaa kirjoittaa riittävästi softaa, niin jos putkessa vielä on jotain taipumia, niin sitä kollimointiahan voi korjata sitten putken asennon mukaan, kun ensin mittaa, että paljonko sitä pitää vaikka tietyllä kallistuskulmalla säätää ja mihin suuntaan. Eli periaatteessa mallintaa sen, että miltä toi kollimoinnin parametrit pitäisi olla niin kuin missäkin kohtaa taivasta. Tuossa Alar kysyy, että tarviiko tämä hexapodi ja kamera olla jäähdytetty, kun kerran on prime-fokuksessa? Ei, kamerahan on jäähdytetty kyllä. Eli periaatteessa siitä, tai sanotaan, että mä en ole löytynyt faktaa, että siitä olisi erityistä häiriötä, että siitä kamerasta tulee lämmintä ilmavirtaa. Hirveästi on spekulaatiota aiheesta, mutta en ole mitään niin kuin todennettavia tuloksia missään tullut vastaan, että se olisi oikea ongelma. Toi itse hexapodihan, sehän on käytännössä noin stepperit on sitten siellä niin kuin putken ulkolaidalla. Se rakennehan on pikkusen erinäköinen, tai geometria on erinäköinen kuin tuossa kuvassa, koska se putken uta on käytännössä yhtä iso, eli ne noin niin kuin aktuaattorit on silloin niin kuin käytännössä niin kuin melkein vaakasuunnassa, koska siitä ei tarkoitus tehdä niin kuin mitenkään pitkään. Niin en usko, että niiden lämpö on niin kuin mikään ongelma. Eli jos tätä kuvaa katsoo, niin käytännössä se tulisi siis tuonne putken yläpäähän, että otetaan tuosta
putken toi niin kuin ylin renkulla irti, ja sitten siellä laitetaan yksi ylimääräinen renkulla, mihin nämä moottorit tulee kiinni, ja niistä heiluttaa jotain muuta kokonaisuutta yläpuolella. Tuo kuvassa oleva oli joku Carl Zeissin rakentama tiedekaukoputki, mutta siinä oli, näkyy aika hyvin tuo suunniteltu trussirakenne, niin mä otin sen tähän. Eli toinen, mitä haluaisin siitä rungolta, olisi sen, että se on tuommoinen niin sanottu tasapainotettu serrurirattrusrakenne, mikä tarkoittaa sitä, että tämä keskilaatikon sijainti on laskettu siten, että tämä niinku putken takapuoli ja etupuoli niinku kohdistaa yhtä suuren niinku vääntömomentin, mistä seuraa, että jos ja kun tarpeesti tarkasti katsotaan, niin kaikkihan aina taipuu koko ajan, että kun putki taipuu, niin kun sitä käännetään kohti horisonttia, niin silloin tämä niinku etu ja takapää, niin niiden pitäisi taipua periaatteessa yhtä paljon. Eli ne tavallaan osaa itse korjata sitä tai kompensoi sitä niinku taipumista, että jos se taipumaa on yhtä suurta, niin se ei silloin aiheuta, tai se optiikka pysyy niinku suhteessa toisiinsa edelleen linjassa. Ja tuohon olisi niin, jotain tarkoitus hankkia ihan käytännössä valmiit hiilikuituputket, mihin sitten laittaa sopivalla epoksilla alumiininupit päähän, eli aika saman näköinen ratkaisu, mitä noissa kaupallisissa trussiputkissa on. Ja vielä ehkä lisänä on sitten mulla semmoinen ongelma, että koska tilaa siellä meidän kumakallion kopissa ei ole ihan hirveästi, ja nämä putket on monesti niin kuin aika, tai sanotaan, että se etuulottuvuus on kovin suuri, koska se painopiste on monesti tuolla takana, niin mulle on oikeastaan vain etua siitä, että jos ne kaikki kollimointimoottorit ja mekanismit ja muut on tuolla etupäässä, niin että mitä painavampi etupää mun putkessa on, niin sitä niin kuin tavallaan korkeammalla se tasapainopiste on. Eli se niin kuin koko putki siirtyy tässä kuvassa periaatteessa alaspäin, jolloin sitten se ulottuvuus sinne niin kuin putken etupuolelle niin pysyy pienempänä. Että en tiedä, että tarviiko turvautua painoihin, mutta katsotaan, että paljon tuo mekanismi tulee painamaan, niin sitten näkee. Ja niin, tuon kollimointimekanismin osalta sitten toinen iso tämmöinen oppimistavoite mulla olisi tois hiilikuitulaminointi. Eli ajatus olisi tehdä tuo keskilaatikko niin kuin hiilikuidusta. Eli laminoida semmoinen sandwich-rakenne, eli siinä, silleen, että siinä on kun hiilikuitukankaan välissä on sitten joku tuommoinen fonkore tai muu vastaava rakenne erottamassa kahta hiilikuitukerrosta niin toisistaan, jolloin siitä saadaan paljon vahvempia. En ole sen rakennetta vielä niin kuin hirveän tarkkaan vielannut, mutta todennäköisesti siellä on sitten myös vielä joku niin alumiinivahvike, eli se, mihin nämä trussit kiinnittyy, niin sen välillä on sitten joku ihan kiinteä palikka. Ja takalevy myös hiilikuidusta. Sen mä ajattelin ihan niin kuin teettää, eli mallin mukaan jyrsii pari sopivan kokosta vaikka millintää kahden hiilikuitulevyä, missä on tarvittavat reijät, ja sitten itse tekee sinne väliin niin kuin alumiinikennan, mikä sitten niin kuin laminoidaan yhdeksi, että siitä saa sitten semmoisen niin kuin paksun ja kestävän sandwich-rakenteen. Ja samalla sinne takalevyn pystyy upottamaan kaikki kierreupotukset ja muut niin kuin laittamalla alumiinisia palikoita siinä laminointivaiheessa sinne sisälle. No, sitten järkeilin asiaa eteenpäin ja rupesin laskemaan, että paljonko mä tarviin erilaisia osia tämän koko projektin tuottamiseen, ja tuli tulokseen, että tässä on niin paljon kaikkea pientä erinäköistä, että mä alun perin ajattelin, että mä teetän noin osat jossain, mutta lopputulos nyt on se, että mulla on tilauksessa pieni CNC-jyrsin, jolla pystyy, tarkoitus olla sitten kaikki tämä niin kuin pieni alumiinisella tehdä itse, minkä niin kuin teettäminen niin kuin just tämmöisissä 1-4 kappaleen eristä jostain lafkasta, että vaikka kuinka on, niin kuin sanotaan, että on prototyyppihinnoittelu ja muuta, niin kyllä sille hintaa tulee sitten aina kummasti, kun erinäköisiä osia lähtee teettämään. Että se nyt en koe niin kuin itse suurena ongelmana, että niin kuin 3D-tulostuksen ja muun myötä sitä niin kuin mallinnuspuolta on paljon tehnyt ja on ymmärrystä, että periaatteessa, että miten ne niin kuin juuri sinne polut ja muuta, miten sitä puolta niin kuin lähdetään tekemään, mutta käytäntöä ei ole toki tullut vielä niin kuin juuri, tai kokemusta siitä ei ole, niin sitä pääsee sitten opettelemaan. Mutta lopputuloksena kumminkin tuon pitäisi helpottaa etenkin sitä protonuvaihetta runsaasti, että kun ei ole vielä ihan varma, että minkälainen osa olisi missäkin kohtaa hyvä, että sitten sen voi vaan kokeilla, eikä niin, että tekee tilauksia ja maksaa se vain 50 ja ottaa 2 viikkoa, että se tulee jostain Saksasta postissa, niin ja sitten toteaa, että se ei ollut hyvä. Jeps. Sitten päästään siihen optiikkapuoleen, eli
laskujen perusteella totesin, että semmoinen 1,2 metriä on niin kuin pisin polttoväli, mitä mä pystyn, niin jota siihen niin kuin komakalliolle järkevästi, jollain järkevällä painojakaumalla niiltä laittamaan, jolloin sitten niiltä peiliksi valikoitu tuommoinen 16-tuumainen F3-peili, joka on kohtuullisen ohut, että vaan 31 mm ja painaa sen alle 8 kiloa, eli se on niin kuin kovin kevyttä tavaraa. Ja se on, mä en tiedä, onko tällainen fused silica, eli mitä sulatettua piitä sen sitten onkaan, mutta siis kvartsilasia käytännössä, missä on sitten kovin pieni tuo lämpölaaja enimmiskerroin. Mutta tämmöistä kohtuullisen kokoista peiliä, joka on vielä erityisen ohut, niin se vaatii sitten tietysti niin kuin laadukkaan tuennon sille, että sen, jota peili ei taipuile oman painonsa alla silloin, kun niitä putkeja osoittaa suuntaan ja toiseen. Ja tarkoitus olisi käyttää niin kuin televuoden 3-tuuman korjainta siihen, millä saa sitten niin kuin täydelle kennolle niin kuin täysin valaistun ja täysin korjatun kuvakentän. Eli niitä teholliseksi aukkosuhteeksi tuossa olisi tulossa niin kuin F3.5. Sitten päästään tuohon pääpeilin tuentaan, eli tuommoinen 16-tuumainen peili vaatii ihan kohtuullisen tuenan, eli tarkoitus olisi tehdä sinne tuommoinen 18-pisteen tuenta, missä on kolme tuommoista tasapainotettua kiikkua ja sitten 6 vapaasti liikkuvaa kolmiota, joiden nurkissa on sitten ne kontaktipisteet siihen niin kuin varsinaiseen peiliin. Ja kontaktipinnat on, mutta muuten on alumiinia, mutta pinnat on sitten pommuovia, jotta sen saadaan peili liikkuu liukkaasti sitten sinne päälle, että sinne ei jää mitään jännitteitä. Kuriositeettina ilmeisesti teflon ei ole tähän se paras ratkaisu, että sitä mä mietin itsekin, mutta isot pojat ties kertoo, että teflonilla on joku ominaisuus, että paineen alla siinä on joku, se saattaa jäädä jollain tavalla jumiin, että se ei ole loppupeleissä niin hyvä, että mikä tahansa muu kova muovi on pikkusen parempi ratkaisu. Sivuttaistuet, teen tuommoisena niin kuin wiffletri-rakenteena, tarkoittaa siis sitä, että on tuommoinen varsi, minkä keskellä on laakeri, siten että kun peili painaa sitä reunatukea vasten, niin se automaattisesti tasaa sen painon noiden kontaktipisteiden välillä. Ja kontakti tapahtuu peiliin muovilaakereilla siitä peilin painopisteen kohdalta, jolloin se sitten, kun se peili lepää niiden varassa, niin siihen ei sitten aiheutu mitään niin kuin vääntäviä jännitteitä. Ja koska kyseessä nyt on niin kuin ekvatoriaaliselle jalustalle tehtävä systeemi, niin näitä tarvitaan sitten 4 kappaletta, ja ylimääräisenä haasteena on se, että miten nämä kaikki saadaan niin kuin osumaan just sopivalle etäisyydelle, että se peili on siinä vapaasti, mutta se ei kohdistu mitään jännitystä, mutta se pääsee silti mikään ei periaatteessa niin kuin koske siihen, mutta mitään niin kuin välyksiä ei kumminkaan ole, että se pitäisi sitten jollain 0,1 millin tarkkuudella tai jollain saada kaikki välykset sieltä pois. Mutta käytännössä se tarkoittaa, että niin kun 2 näistä joutuu olemaan niin kun säädettäviä, eli sen etäisyyttä tuosta peilistä pitää voida jollain systeemillä säätää. Mutta muuten luulisin, että tuo on niin kun erittäin lämpötilastabiili, eli jos kaikki nämä sitten on kiinni siellä niin hiilikuituisessa takalevyssä, niin sitten tavallaan sivusuuntaisia lämpölaajenemisliikkeitä ei pitäisi olla niin juuri ollenkaan. Eli jos sen toleranssit laittaa hyvin tiukalle tuolle niin sivuttaistuennalla, niin sen pitäisi sitten pitää aika hyvin myös lämpötiloja vaihdellessa. Ja tähän liittyen on sitten pikkusen tullut opeteltua myös niin kuin rakenteellista analyysiä, eli siitä, että softalla mittaillaan sitä, että kun tulee kuormaa, niin paljonko ne taipuu ja näin poispäin. Ja esimerkiksi noiden kiikkujen suhteen on päätynyt tämmöiseen kolmiorakenteeseen, eli käytännössä noiden niin kuin, noi on periaatteessa niin kuin pyörään tai pyöreäksi hieton ruuvin tai vastaavan päällä lepäävät, eli se on niin kuin ihan täysin vapaasti, tuossa itse asiassa näkyykin kolo, niin tuo kolmio saa liikkua ihan vapaasti, ja sitten tämä tuosta kiikun keskeltä menee läpi akseli, minkä varassa homma sitten pyörii. Ja nämä olisi myös tarkoitus tasapainottaa sekä niin kuin niiden niveltensä suhteen, mutta myös kokonaisuuden suhteen, että siinä kohtaa, kun peili on täysin pystysuunnassa, niin ei käy sillä tavalla, että jos tämän rakenteen painopiste olisi jossain muualla kuin tuossa akselin kohdalla, niin sitten se lähtisi kippaamaan esimerkiksi ylhäältä sitä peiliä vasten. Mutta nämä on asioita, mitkä niin kuin nykyaikaisella suunnittelusoftilla on aika helppo laskea. Kun materiaalit on tiedossa, niin siihen voi suoraan laittaa, että laske mulle noita massakeskipisteitä.
tässä ne on vähän sinne päin vielä, koska tuossa ei ole ihan kaikki osat ja puutit ja muut paikallaan, mutta sen saa sinne niin jotain pakotettua, kun haluaa. Jep. Sitten peilin jäähdytys ja noin pintavirtaukset. Maailmalla löytyy tämmöinen kaveri kuin Eddie Allen, joka on tehnyt ehkä maailman hienoimman tuon Dobson kaakoputken. Se on siis sellaisen, jota siinä on omat pyörät ja se kulkee, siinä on omat telaketjut, millä se kulkee paikkaan XEY ja toimii muutenkin tosi hienosti. Et silloin se on tehnyt sitä monta vuotta ja viimeisen päälle. Mutta hän on kehittänyt tämmöisen konseptin tuohon peilin jäähdytykseen, joka on yksinkertaisuudessaan aika nerokas. Eli siis se, että sen sijaan, että meillä vedettäisiin ilmaa vaan peilin ohi, niin me pusketaan tuolla peilin takaa ilmaa niin kuin ihan kohtuullisella paineella, eli nämä olisivat jotain niin kuin radiaalituulettimia, että tänne taakse saadaan ylipaine, ja sitten sopivalla niin kuin ohjausrenkulalla sen ilma pakotetaan sitten kulkemaan sitä peilin pintaa pitkin, mikä sitten siivoaa siitä, jos siinä on jotain noita niin kuin lämpötilaerosta johtuvia noita ilmavirtauksia. Ja tässä on myös semmoinen kätevä puoli, että kun tuon ilmanohjaimen tekee fiksusti, niin se samalla voi toimia myös tuon peilin reunamaskina, eli sen siivoo noista tähtien aloista kaikki niitä ylimääräiset piikit ja muut pois. Mä voin itse asiassa näyttää tuossa jotain aikaisemmalta kelmulta. Voi kiinnittää huomiota siihen, että tuossa on Alnitak, niin se Alnitakin halo, mulla on niin laserleikattu tuo peilimaska siinä omassa Newtonissa, niin tämä on käytännössä niin silkin pehmeä, mikä se ympärille tulee, että siinä ei ole mitään häröä mihinkään suuntaan, niin se on kyllä tosi esteettisen näköinen. Päästään takas. Ja Suomi lisää nyt pitää tietysti huomioida vielä sitten toi hurteen poistuminen optiikasta tai sen kertymisen estäminen. Ja tarkoitus on laittaa tuohon virtausilmaan sitten lämmitys. Eli se, että jos sitä virtausilmaa saa lämmitettyä pari astetta, niin silloin se käytännössä saa muutettua sen peilin niin kuin ympäröivän ilman lämpötilan korkeammaksi, mikä sitten estää, että siihen ei tiivisty kosteutta. Että sen ei tarvitse olla montaa astetta, mikä siinä on, mutta sen pitäisi ainakin näin Suomen oloissa auttaa. Että mun putkessa en tiedä, onko tätä hyötyä. Suljetulla putkella on tietysti se, että kun tämä ilma sitten osuu tuossa keskellä, niin sehän pyörii oikeastaan sitten tuonne tässä kuvassa apupeiliä, mutta myöhemmin niin kuin kumakorjaan tai kameraa vasten, niin se auttaa myös siihen. Että jos on suljettu putki, niin sehän on pakotettu, että se menee siitä vierestä, mutta en tiedä, että jaksaako trussiputkessa lämmin ilma mennä niin kauas vai nouseeko sitten sieltä trussien välistä ulos. Käytäntö näyttää. Sitten päästään siihen filterivaihtajaan. No, tämän suunnitelmat on vielä aika pitkälti auki, eli niin kuin käytännössä joko teen sinne semmoisen mekanismin, että siihen spiderin keskiöön siellä tulee olemaan semmoinen joku 60 milliä paksu, niin joko sinne tulee tuommoinen mekanismi, mikä niin kuin taittaa yksi kerrallaan suodattimia aina siihen eteen, tai sitten joku fänsipy, mikä pystyy pakkaamaan enemmän suodattimia niin kuin samaan tilaan, että ne olisi jotenkin tavallaan pystysuunnassa sivussa ja siitä sitten kääntäisi kamera eteen, mutta tämä on vielä ihan ajatusasteella vasta. Että todennäköisesti lähden liikkeelle värikameralla tuon suhteen, että kaikkia ominaisuuksia ei tarvitse niin kuin tähän putkeen rakentaa ennen kuin sitä pääsee pikkusen ja kokeilemaan. Mutta ajatus, että siellä vaihtaan sisälle saa myös tuon Ofaxis-kuiderille Prisman ja sitten katoin, että 174, jos ottaa avaa kotelon, niin siellä on kaksi piirilevyä, mitkä on erotettu toisistaan lattakaapelilla, niin siitä pystyy improvisoimaan sinne sisälle sitten oman kuiderielektroniikan myös, ilman että sen tarvii olla siinä tuumavarttisessa muodossa. Ja siihen spideriin sitten tarvitaan tietysti kamerakiinnitys, ja kun on nopea optiikka ja iso kenno, niin siellä on pakko olla jonkunnäköinen kallistusmekanismi, että saadaan se kameran kenno sitten niin kuin parinkymmenen mikronin tarkkuudella koko alalta tasaiseksi. Joo, nämä asiat oikeastaan tulikin kerrottua, että käytännössä spiderin puntataan toiselle puolelle tuo komakorjaan, ja kun asian suunnittelee fiksusti, niin se on tasapainossa vielä, tai sen koko paketin niin massakeskipiste on niin kuin spiderin keskellä, niin silloin se ei aiheuta sielläkään vääntöä minkään erityisen suuntaan.
Eli käytännössä alustava speksi, mitä tuosta niin laskemalla saa, niin on se, että 16 tuumaa on vähän yli 400 milliä, ja sieltä kun maskaa pikkusen pois, niin siitä jää varmaan 400 milliä vapaata apertuuria, ja tonni, jota se kumakorjain pidentää pikkusen polttoväliä, eli lopullinen aukkosuhde on siellä jossain 3,5 paikkeilla. Tuo kuvaskaala on aika tiukka, että jos on 0,5 sekuntia per pikseli, niin se on aika reilusti enemmän kuin mitä melkein mihinkään siihen tarvitaan, mutta käytännössä kun on iso kenno, niin silloin se kuvakenttä niin kuin laajuudessa on ihan fiksu. Eli käytännössä voi sitten skaalata kuvaa alaspäin, mutta sillä saa kuitenkin kohtuullisen palan taivasta talteen. Ja jos yhtään laskut pitää paikkansa, niin mä väitän, että ton kokonaispaino asettuu sinne niin kuin vähän reilu 20 kiloon. Saa nähdä, että mitä tapahtuu, mutta tavoitteena olisi, että kyseessä olisi sekä niin kuin kevyt että jämerä putki, ja se nähdään sitten nähtäväksi, että toteutuuko tämä oikeasti. Ja joo, onhan tämä nyt ihan järkyttävän kunnianhimoinen suunnitelma, mutta toisaalta mä ajattelen tätä sitä kautta, että mulla on olemassa oleva putki, no nyt siinä on vähän ongelmia, mutta se saadaan kuntoon, että ei tämä niin kuin kuvaushimot niin kuin tyydyttyy sitä kautta, mutta tämä rakentelu kiinnostaa kovasti, niin tässä on mulle sitten seuraavaksi muutamaksi vuodeksi kyllä varmasti tekemistä, ja tuossa on aika paljon osia, että kaikkea ei tarvitse tehdä ihan kerrallaan, että esimerkiksi filterivaihtaja, niin sitä ei alkuun varmasti tarvitse ihan samalla pieteetillä, tai ei tarvitse niin kuin ollenkaan, että se voi olla tyhjää täynnä alkuvaiheessa, mutta tiedän, mitä teen niin kuin lähivuodet harrastuksen suhteen. Tämä valmistuu sitten, kun valmistuu, että mitään aikataululupauksia en ole tuon suhteen tekemässä. Mutta joo, tämmöistä oikeastaan, että isot on suunnitelmat ja aikaa on varattu runsaasti, ja kun tehdään pieteetillä eikä ole mikään kiire, niin ehkä siitä tulee sitten joskus hyvä. Onko kysyttävää tässä kohtaa? Budjetista tuossa, kehus vaan Petri kyselee. Budjetista oikeastaan, tässä on se hauska, että tai sanotaan, että kun tästä jää niin kuin monta arvokasta osaa pois, eli just niin kuin esimerkiksi apupeli ja fokkari, niin mä väitän, että näin niin kuin itse tehden toi on tehtävissä niin kuin suurin piirtein niin kuin samaan hintaan niin kuin vastaavanlainen perinteisempi Newtoni. Että totta kai se todennäköisesti mä joudun tilaamaan jotkut niin kuin tarkkuuspalloruuvit siihen kollimointisäätöön ja muuta tuommoista, mutta ne on sitten siitä niin kuin vastaan, voi laskea, että se vastaa sitten sitä niin kuin fokkaribudjettia. En ole laskenut niin kuin todellista hintaa, että mikä niin kuin tulee olemaan kaiken kaikkiaan sen niin kuin lopullinen hinta, mutta jos mä nyt veikkaisin, että no tässä tapauksessa, kun mä päädyin investoimaan premium-peiliin, niin se on varmaan se niin kuin kallein osa, mutta veikkaisin, että ruuan kustannus tulee olemaan jossain niin kuin muutama tonnin luokkaa. Tokihan se on silleen, että kun itse tekee, niin säästää, eli mitä enemmän joutuisi sitten asioita teettämään ulkona, niin se sitten siitä lähtee totta kai ylöspäin. Mutta tämä on nyt ihan niin kuin noppailua. Ei mä tässä samalla, sori, kysyn myös onlineina. Toki. Sopii, niin toi Hexapodi, meinaatko sä tehdä sen itse? Joo. Mä en tiedä. Sä saa nähdä, miten käy, että haastehan tulee siitä, että saanko mä siitä niin jäykän, että se kelpaa tähän tarkoitukseen. Joo. Mä en tiedä. Tiedoksi vaan, että siellä meidän Euroopan aurinkoputkessa on Hexapodi, eli avupeili on Hexapodilla kiinni, ja se on trussisysteemi, että jos meet netistä, katot kuvia, näet vähän, miten se on rakennettu se putken etuosa, mutta sulla on tietysti omat suunnitelmat ja ajatukset, mutta siellä käytetään just nimenomaan Hexapodia siinä. Joo, näin mä oon niin kuin selvitellyt, että se on aika yleinen rakenne siinä, koska sehän antaa niin kuin käytännössä niin kuin kaikki vapausasteet sen optiikan linjaukseen, että kunhan se vaan on jäykkä, niin se on niin kuin tosi hyvä tuossa tarkoituksessa. Ja jos mä vielä näytän siitä kuvasta, että mainitsikin, että mulla se geometria tulee olemaan pikkusen erinäköinen, että tuommoinen apupeilihän toimisi melkein silleen, että jos tämän päälle laittaa niin kuin suoran apupeilin, niin tämähän voisi niin kuin sellaisenaan ripustaa ylös alasin sinne putken päälle. Mutta mulla on se, että koska valon pitää päästä tästä tämän koko härvelin läpi ja kamera sitten roikkuu tuolla, niin tilanne on vähän erilainen. Eli käytännössä nämä varret joutuu olemaan niin kuin hyvinkin sivuttain ja siellä niin kuin putken reunalla. Eli se osa, mitä me liikutellaan, niin se on käytännössä suurin piirtein yhtä leveä kuin tämä pohja, millä me lepää. Jos on siinä mielessä vähän erilainen, että meillä se apupeili, se Hexapodi on apupeilin takana. Joo. Suoraan, ja sitten valo tulee sieltä sivuista niin kuin ohi sinne pääpeilille. Just näin.
tosi upea projekti. Olen aivan leuka loksahti monta metriä, että tällaista rakennellaan. No, sanotaan näin, että tässä ollaan niin kuin haukkaamassa aika isoa palaa myös, että, mutta kuten sanoin, niin mä en ole tälle niin kuin mitään aikataulua asettamassa. Et katsotaan, kuinka kauan tässä menee, että esimerkiksi just saa kumminkin ihan oikeasti opetella itse asioita, että mä en ole noita kuituhommia, en ole koskaan tehnyt enempää kuin mitä on käynyt jota kerran muun tonni, jota pikin jotain lentokoneita rassaamassa, mutta pääsee opettelemaan sitten sitäkin. Mutta on vähän tämmöistä, että kun on nörtti, joka innostuu ja kiinnostuu kaikesta mahdollisesta, niin tässä on sitten vapaa-ajalle tekemistä niin aika pitkäksi aikaa. Jep. Tuolla oli vielä joskus aikaisemmin kommentti liittyen siihen siilen putkeen, että tuossa Jarkko pohti, että periaatteessa heikot maanjäristykset voisi olla tuommoinen mahdollisuus, mutta tietysti jos ei muilla ole, tietysti se oli se epäselvä juttu, että onko kuidaamattomia. Näinhän se on, että käytännössä miten jos mä lähtisin tosissaan selvittämään, niin pitäisi loihtia tuonne jostain ylimääräinen linssiputki reppuselkään, niin silloin saisi niin kuin todistettua sen, että onko se tuosta putken optiikasta vai ei, ja sitten vielä niin kuin vaihtaa kokonaan tuo putki niin kuin eriseen linssiputkeen, niin sitten näkisi, että onko se niin kuin ympäristöstä, koska tuskin se on siitä jalustasta, mä veikkaan, koska täällä se on toiminut ihan kivasti. Mutta voiko tuuli olla yksi mahdollisuus? Voisi olla, mutta olen erityisesti katsonut paikallista säämittareista, että niin kuin epäilyttävinä öö, niin tuolla on käytännössä tyyntä. Vaikka vuoden päällä ollaankin, mikä mua niin kuin hämmentää, että ne tuulet hiljenee yöksi, niin kuin yleensä. Eikä mistään peilijäähdyttimien tuulettimista tai mistään muusta tule mitään vibraa sinne. Joo, se on, että kaikki on sammutettu ja kameran tuuletin sammutettu ja muuta. Ja nimenomaan tässä ehkä se niin kuin kaikkein hämäävin on se, että tavallaan, että niin kuin tavallaan 10 minuuttien aikajänteellä tavallaan tapahtuu niin kuin edestakaisin liikettä, mikä on tässä se, että se ei ole vain semmoista niin kuin pientä tärinää, vaan se on ihan oikeaa niin kuin tavallaan edestakais notkumista. Onko tämä siileputki ihan sun oma projekti vai onko tässä muita mukana? Mulla on siinä yksi kaveri mukana niin kuin jakamassa kustannuksia ja me omistetaan joitain laitteita tuolla puoliksi. Toi liike on siis itse asiassa melko hidasta vai? Kyllä, tämä on siis parin tunnin pätkä, mikä tässä on niin kuin käppyrää. En tiedä, näkyykö teille asti skaala, mutta 15 kaarisekuntia on täällä niin kuin alareunassa. Eli niin kuin selkeästi normitilanteessa kuidaus on, tai seuranta on kyllä jossain niin kuin kaarisekunnin sisällä, mutta siinä on sitten tuommoista hidasta vellovaa, mikä liikkuu niin kuin useita kaarisekuntia ees taas. Ja sehän ei tarvitse olla, että kun kuvaskaala tuolla putkella on niin kuin alle kaarisekunti per pikseli, niin kovin montaa pikseliä ei tarvitse heittää, niin siellä on sitten jo ihan soikeat tähdet. Lämpötilan muutos ei seuraa tätä. Ei seuraa. Joo. Voin sanoa, että on mietitty. Joo, voin arvata. Kyllä varmaan pohdituttanut on kovasti. Kyllä. Kun chatissa kysyttiin, että putken siirto toiseen jalustaan ja testi, niin haastehan tässä nyt on se, että jos se olisi mulla tuossa komakalliolla ja tämä ilmenisi, niin mulla olisi niin kuin, mä pystyisin sen tekemään, mutta nyt kun se on tuolla niin kuin hostingissa toisella puolella maailmaa, niin kaikki tämä niin kuin tulee noin 15 kertaa hankalammaksi. Että sitten pitäisi jostain ihan oikeasti hankkia yksi kappale jalustoja ja tilata työt ja muuta, että samaan aikaan kun niitä kustannukset juoksee. Että nyt kun tämä on varmasti ratkaistavissa tuolla OAG:lla, niin se valinta on kustannusmielessä toi, vaikka uskon, että tuo ongelma on selvitettävissä sillä, jos olisi vain niin kuin kaluja aikaa. Okei. Jos ei tässä muuta, niin onko sulla Jorma siellä viritykset jo kunnossa?